Niin. Onko sulla mikki päällä? Oh. Ollaanko me menossa nyt tolle Rocket Launch Sitelle siis? Joo. Jes, toinen Metal Springia. Semi-automatic body. Okei, se me voidaan recyclaa. Joo. Onks täällä recycleri jossain? On. Jes, tosta saadaan high quality myös. Ollaan se millä aiheella raketti, et saattaa kohta tulla jossain Joo, mutta vaiheessa. saa hazmat suitit päälle, kato. Tuu tänne, älä ylös me. Tulee radiin pistä hazmat suitti päälle. No niin, nyt tulee radiin pistä hazmat suitti päälle. No. Dani, Niin. että Military crate. Nes... Täällä oli joku. Oota Dani. Why you gotta be so mad? Se on ihan full geared. Joo. Roadsign armoreilla. Se helikopteri lähti. Ota gearit päälle ja AK käteen. Ei mulla ole AK:ta. No. Mulla ei oo paljon HP, pitäisikö käyttää medi? Voit sä medää, mulla ei oo paljon medeikään. Oi siellä! Hedutin. Hittasi. Taisi mennä downiin. Hittasin! Hyvä, se meni downiin. Kuolikaan kokonaan. Mä hedutin sen kai. Tai sit mä Joo, se kuoli kokonaan. Okei, täällä oli... Ota siltä noin 2 media. Tärkeä tavara. Ja pistoliammut. Ja ota... Dani, Mm? mä ehkä vaihdan nyt mun kielen. Niin mä perään piraattikielellä. Mulla ei oo muuten hazmat Laita mulle Suojaa! suojausta! AK-jäbä hei! Hei AK-jäbä hei! Mulla on asiaa sulle AK-jäbä hei! Danni, sä oot Simba ja mä oon se iso outo tyyppi. Aatsi vengaa! Sitten mä tiputan sut sieltä. Sika viisiola! Oota. Siis tähän seisoo, et... Tuohon seisoo. Kato. Seisoo normaalisti ja kato tonne päin. Ja osoita aselta... Domela pelaaja! Onko Garrett? Joo, se tulee, se menee... Hei jep! Se juoksee tuolla. Oota, älä ammu vielä. Se laskeutuu. Jos sä et sanoneet, että kato tonne. Oi, että oota. Sekä. Tänne päin. Okei, mennään vastaan. Hittasi. Mennä. Tuolla. Hittasi. Oota, mä reloadaan. Oota. Kato ettei se piikkaa. Joo. Mä menen tänne ylös kiipeen. Kato ettei. Koittaa ampua mua. Missä se on? Sillä on silenceri. Sillä on joku sarjatulias. Ei oo AK Ei tosta pysty ampuu läpi. Ette saanut sitä. Ei. Onko se sinne päälle? Niin sä voit ampua sitä. Hittasi. Se meni downiin meluttaa. Mä haluan finissaa sen. Mä finishasin sen jo. Täällä oli AK. Hotel. Täällä oli hyvä lootti. Profitti. Ota mun nimi täynnä luuttaa. Lähetään. Joo, ihan just ota. Booty Papa is a child rapist.
Kato, jos toi lähdetään ulkopuolelle. Kyllä se ländää ulkopuolelle. Haetaan, mennä molemmat tuu. Tai noiden kahden. Oota. Oikealla Nakedi Povin kanssa. Mä kato. Ei! Oota. Mua ammutaan Poville ja kaiken muista. Mä luuttaan sitä. No ei, LR. Jossain. Järjet pelaa. Hedutin. Apua. Hittasi, meni downiin, kuoli. Luuttaa. Tuliko se toi toinen? Missä? Kauan perään oota. Mä reloadan LR. Sä oot. Täällä alempana oota. No okei, Tässä. mä menen ylös luuttaa. Dansku. Dani, sun nimeä. Niin, mä tiedän, mä en pysy vastaana. Mä otan se kirjoittaa jotain. Täällä oli Pyytoni. Tää on Vladimir Lenin, tää on tää minkä sä just ammuit. Hyvä. Sillä ei ollut mitään muuta kuin oikein Pyytoni. Tu. Ja jotain basic puuarmoa. Tu. No, me ollaan täällä tällä hetkellä.